on se aika viikosta. Mä oon pukeutunut liki tunnistettamattomaksi mun uusien silmälasien kanssa. Ja mä toivon, että kukaan ei näe mua. Eikä ärkioski myy ja tunnista mua. Koska mä oon menossa nyt ostamaan 7 päivää lehteä. Jos se kysyy jotain se myyjä, niin mä sanon, että se tulee mun kuolevalle mummolle. Ennen kuin mä menen ostamaan sitä, mä heitän oman veikkauksen. Kannessa on joku Voin elämää tähti, Chiikki, tai joku Miss Helsinki, tai Kimi Räikkönen. Ne on mun veikkaukset. Mä ollaan ihan just kiljumaan. Mä veikkasin, että Chiikki on kannessa. Arvasin oikein ja mä sanoin, että Vain elämää sarjan joku tähti. Niin Seiska paljastaa uuden kauden tähdet, mikä kuvataan Espanjassa. Niinku mitä? Tuleeko siitä joku niinku Aurinkorannan tähtöiset kous Vain elämää? Hilpeät salalakuvat Lemmenlomalta. Huutokauppakeisari. Siis niinku oksennon. Mä en voi sietää. Niinku mitä helvettiä? Isoin uutinen. Eikö oikeesti mitään muuta tapahtunut? Ja kun mä sanoin, että Miss Helsinki, niin aika lähelle mentiin, siis joku popipommi on nusauttanut Porin ässien valmentajaa. Eli toisin sanoen se yritti Chiikkiä, mutta se ei saanut ketään oikeata julkista, niin sit se päätti nussia jotain valmentajaa. Miksi? Nyt sitten avataan se. Mä en kestä! Haluan kuulla, ketkä on Vain elämää tähdet. Näin tuhkima tärinä alkoi. Ihan oikeesti, Saara Aalto, ketään ei kiinnosta enää. Siis oikeesti, siitä on puhuttu niinku liian kauan. 2 viikkoa riittää, mä en halua tietää Saara Aallosta mitään. Jollain on liki 3 miljoonaa ökykoti. Ja mä kuvaan tätä videota mun 25-neliöisessä kämpässä. Mua vaan vituttaa, joten en lue. Ja täällä ne on salakuvat. Kuka haluaa nähdä huutokauppakeisarin rusketusrajat? Niinku ketä? Ketä oikeesti kiinnostaa? Näin sukeltaa Seiska. Eikö keisari? Puli. Nää kuvatekstit on jotain niinku aivan parasta. Tää menee niinku sarjakuvasta. Tää on se sivu, jota mä rakastan. Täällä on niinku kääkjuorut. Mennään niinku, mä sukellan tänne. Mä en oo ikinä kattonut Vain elämää sarjaa, mut nyt mua niinku kiinnostaa. Siis Robin on siellä. Siis ehdottomasti, siis aivan ihanaa, hurmaava. Nikke Ankara. Okei, tätä mä en ehkä ymmärrä, tai niinku, eihän sillä ole edes biisejä. Ja sit täällä on niinku pyöritelty myöskin niinku Eveliinaa, Mira Luotia ja Janna Hurmerintaa. Siis Janna Hurmerinnallahan on yksi ainoa biisi. Eli käytännössä, jos Janna Hurmerinta on Vain elämää kaudella, niin Saarisen Nikokin voi olla siellä, koska mulla on nuoria villipiisi. Tää Povipommi on siis Seiskan tähtityttö. Ja ihan sattumalta paparazzit on ollut nyt sit sen kintereillä, koska on tapaillut tota pomoa. En usko. Siis tyttö oikeesti. Mene töihin. Tää ei kestä kauaa. 2 viikkoa. Mitäs meinaa sit saavuttaa tällä? Hei, oh my god, Lindsay Lohanilta on irronnut sormi. Siis niinku kirjaimellisesti. Hyi. Tää on niinku jenkkien Johanna Tukiainen. Oh my god, kattokaa mitä mä näen. Keltaiset päivät, sit mä oon silleen ok. Siellä on Saarisen Niko. Niinku tässä on niinku juorua parhaimmillaan. Aha, niin justiinsa. Mä menin aivan sanattomaksi. Tää on mun mielestä hyvä kuva. Mä tykkään tästä. Ja siis tääkin on ihan hauska. Ja täällä siis Suomen suosituin tosi TV-tähti. Take it or leave it. Niinku sanaton. Mä rakastan kuninkaalliset sivuja, koska mä rakastan kuninkaallista ihmisten elämää. Ja mun mielestä toi Brittihovin pikkunen on niin söpö. Tää on oikeesti kiva sivu. I love it. Muotipoliisi. Nää on jäätäviä, koska suomalaiset julkikset ei pukeudu. Siis ja mä en tiedä miksi, mut Janna Hurmerinta on mulle jotenkin niinku aivan punainen paate. Mä en niinku voi ymmärtää. Ja jos hän on nyt uuden Vain elämää tähden tähti. Niinku mitä helvettiä, miksi? Ketä on eronnut? Missi Maija. Mä en oo ikinä kuullut Suomessa oikeesti aivan liikaa missää. Mä en tiedä kuka on Missi Maija. Maija Missi. Kuulostaa aivan niinku joltain feikkin nimeltä. Ketä on mennyt avioliittoon? Noora Karma muutti yhteen se Jani rakkaansa kanssa. Noo, ihanaa, että olet löytänyt onnen. Jotain positiivista sanottavaa. Missi Maija, Missi Asal. Siis mä en niinku, onks mä ainoa ihminen, mutta mä en niinku tiedä näitä missejä enää. Tai niinku mistä miskisasta tää on tuttu. Tää on jostain niinku Miss Hotrotti. Yhden päivän Suomen huippu. Asal on tuttu Suomen huippu missikilpailusta. Jossa hän voitti Miss Supranational tittelin. Huippu missikilpailusta. Mä en oo ikinä kuullut huippu missikilpailusta.
Ah, ei jatkoon. Ja tää on niin ihana aina, kun täällä on Seiska auttaa -sivu tai tää. Mut kuka ihme ampuu toisen ihmisen kissaa? Seinäjoella liikkuu kissojen salamurhaa ja siis niinku kuin sairas pitää olla ihmisen päästään. Mut täällä on siis Seiska on vienyt tälle yksinhuoltaja äidille, niinku se on viety pienellä sairaalaan ja ne on saanut kaikkea ihanaa ruokakassa. Ja kattokaa kuin söpö, kiitos avusta Seiska. Tää on oikeesti niinku, miksi suomalaiset rakastaa vaan skandaaleita? Miksi ei voisi olla lehti, mistä tehdään pelkästään hyvää? Mä en tiedä, onko mä ainoa. Mä koitan aina ratkaista tätä rikospähkinää. Joskus menee oikein, joskus ei. Tämä me jätän vähän myöhemmäksi. Ja kai kaikki on ymmärtänyt, että Seiska on periaatteessa kaksi lehteä. Nyt kun me käännetään se toisinpäin, näin. Ja sitten näin, niin me saadaan siitä TV-lehti. Tää on hauska, koska täällä on siis oikeasti koko viikon TV-ohjelmat. Ja sitten täällä on aina kaikki paljastuksia kaikista sarjoista. Filmiopas, mitä leffoi tulee Suomessa. Nää mä meitä vikkaa kyllä. Mä muistan aina nuorena, meillä oli 7 päivää lehti, niin siitä aina sitten siis pöydällä käännettiin siis sivu aina, että nyt tänään torstaina katsotaan tätä ja sitten perjantaina. Ja siis mä aina lapsena ympyröin täältä TV-ohjelmiin, mitä mä haluan katsoa. Kauas on tultu niistäkin ajoista. Ihmiset ei enää kato TV-tä, mutta siis niin kun meitä vikkaa kyllä lukee. Siis jos mä maksan lehdestä 5,50, niin mä luen siis joka ikisen sen. Siinä oli viikon 7 päivää lehti. Ehdottomasti mun mielestä paras juttu, olipas yläkanttiin kuvattu. Ehdottomasti paras oli vain elämää paljastus. Mä en voi ymmärtää, miten Seiskan toimittajat tietää aina niin paljon etukäteen noi. Ja viikon turhin uutinen oli Missi Maija, Missi Auna, Missi, mikä tää oli, joku povipommi. Siis Missi. Siikin uutinen, tottakai siis. Mä luen kaikki uutiset Siikistä. I like it. Ei mennyt rahat hukaan. Toivottavasti tykkäsit videosta. Hei, mitä mieltä te ootte? Kenestä Seiskan pitäisi kirjoittaa? Niinku, ketä sinne pitäisi niinku laittaa, että just sua kiinnostaisi 7 päivää lehti? Kommentoi tämän videon alle. Moikka!